Sitten pelataan sanaselityspeliä eli Aliasta pienellä hömppähöydellä. Täällä on yhteensä 10 korttia. Eli 10 pistettä, niin se voittaa. Mutta jos tulee kaikille tasapeli, niin meillä on 1 bonuskortti, joka ratkaisee tämän. Eli äkkikuolema-kierros. Mä selostan Kairolle. Kairo joutuu selostamaan Viiville. Ja päinvastaisesti sit hyppää mulle. Eli Viivi selostaa mulle. Nyt alkaa. Oot sitten valmiina? Täältä tulee näitä sanoja. Kairo pystyy sieltä, että kuulee, korvat höröllee. Se on semmonen, kun sä et jaksa tiskata, niin sä laitat ne tuotteet sinne ja painat napista ja se tekee... Tiskikone. Noniin, ensimmäinen piste. Sitten sä asut siinä paikassa tällä hetkellä. Sä asut siinä paikassa tällä hetkellä ja se on myös joki. Se on myös vesi. Ja alkaa P-kirjaimella. Se on myös vesi. Päijät-Häme. No. Lähellä oot. Mutta ei Päijät-Häme, vaan siitä ota vähän pois. Ota vähän pois siitä. Päijät-Häme. Ota lopusta jotain pois. Lopusta otetaan pois. Se on järvi. Järvi, no en. Tiedät sä, Viivi? Haluatko sä varastaa? Päijänne. Niin, se on tämän pisteen varastamalla. Se kortti meni Etkä sinne. mukaan tiedä. No en mä oikeastaan. Se on varastettu, niin Viiville se on käytetty. Se on muitakin sanoja, mutta en osaa selostaa niitä tolle henkilölle. Tää on koulun liikuntalaji, mitä tehdään talvella ja siihen tarvii sauvat. Sauvat ja sitten sitä tehdään siellä. Joo, esimerkiksi Heinolassa on semmonen ympyrä, missä sitä tehdään. Niistä on. Just se! Tätä sä laitat päälle, kun sä menet heittämään kiukalle vettä. Ennen kuin sä menet saunaan, niin sä laitat joku vaate päälle. Pyyhe. Ei pyyhe, vaan semmonen ihan kuin ulkotakki, mutta ei ulkotakki. Vaan mitä sä käytät saunan jälkeen vaikka. Joo, tai sen toi kylpytakki vai? No. Kylpytakki, saunatakki. Joo, 3 pistettä. Kyllä mä ton hyväksyn. Tätä valetaan uutena vuotena. Laitetaan kattilaan ja sellaisella kauhalla otetaan pois. Sitten se on semmoista harman väristä. Ei mitään haju. Tiedääks Viivi? Hevosen kenkä. Ei se ole hevosen kenkä, mitä valetaan uutena vuotena. Sillä on oma nimi. Eikö se on Tina? Niin. Aa. Nina on se nimi. Noniin. Meillä on 4 pistettä, sulla on 2. Tää on kaupunki. Tässä kaupungissa on ratikka, on metro. Helsinki. Noniin, heti! Kairolla on 4 pistettä. Joo. Tää on semmonen auto, mikä tulee, jos on tulipalo. Niin se tulee sammuttamaan. Palauta. Just joo, 5 pistettä. Tää on semmonen kamera, mistä poliisi voi vaikka katsoa, jos varas on tehnyt tyhmyyksiä. Että Valvontakamera. Toinen. Nyt on lunta. Me kuvataan jossain vaiheessa sellainen video, missä mennään heittämään kenkää ja kaikkea. Ja niitä lajeja on niinku hiihto, luistelu,
jääkiekko, liuku, pulkkamäki, kaikkia talvi, mutta ei talvi vaan kesä, sellaiset kilpailut. Talvella järjestetään esimerkiksi televisiosta tulee hiihtoa ja kaikkea. Niin mikä se on? Ei mitään. On siilahajua. Eikö se ole kisat? Ei ne ole kisat. Olympialaiset. Joo, mutta mitkä olympialaiset, kun ei ole talviolympialaiset? Kesäolympialaiset. No niin, kato, tiesit. No. No, kun sulla on omakotitalo, Niin. se katu, missä sä oot, niin mikä katu se on? Kun sulla on omakotitalo, sulla on sinne se katu, mutta sulla on oma katu. Esimerkiksi mihin sä laitat sun auton, niin se ei ole vieraskatu, vaan... Ja tää on myös suomalainen televisiosarja, mikä tuli aikoinaan Ylen kanavilta. Oi vitsit. Ei sitä ole mitään hajua. En mä tiedä, miten mä tätä selostaisin, mutta kotikatu. Niin. Kotikatu. No jos sä teet, niin sano vaan. Sitten on tämmönen... Kasvaa kesällä ja on keltainen. Kasvaa luonnossa kesällä ja on keltainen. Joku kukka, mikä on keltainen. Mä tiedän. Sä voit heti varastaa, jos sä tiedät. Joo, jos sä teet. Auringon kukka. Ei oo se. Ei. Se on toi. Siinä on vihreät lehdet. Se kasvaa luonnossa, mutta ihmiset vihaa sitä. Ohitus. Mä heitän sen pois. Eli voikukka. Ja koko päivän aikana. Ajattele, jos on 5 pistettä ja mulla olisi täällä vielä näitä kortteja jäljellä ihan sekana. Mulla on 7 korttia jäljellä ja tuolla on 5 pistettä. Mä vielä 1 kortin käyn ja sitten vaihtuu vuoro. No, tää on sellainen paikka, mikä on Turussa. Kuuluu Turun kaupunginosaan ja siellä paikassa on sellaisia hahmoja kuin Muumimamma, Muumipappa, Pikmyy. Naantali. Naantali on se kaupunki, mutta se paikka. Mikä se paikka on, missä nämä hahmot on? Mikä sen paikan nimi on? Muumilaakso. No, käy se. Muumilaakso, Muumimaailma. No niin. Muita mä en osaa tästä lapusta selostaa. Sillä lailla, että ymmärtäisi. Eli siitä tuli 1. No niin, käy Siitä alkaa selosta Liiville. Ja se tuossa selosta heitä lappu pois ja vaihaa. Kun oot koulussa käynyt, niin kuka sä olit siinä? Kun olit koulussa. Oppilas. Ei oo mitään. Oi jumala. Kyllä. Eli 6 pistettä. Eiku 5 pistettä sulla. Sen ajoneuvo. Ajoneuvo. Joo. Onko se joku automerkki? Ei oo auto. Mutta ei oo automerkkikään. Ei. Ei oo mönkkäräkään. Ei ajoneuvo. Ei. Mikä vitsi se on? Moottoripyörä. Joo, kyllä. Varasti vaan. Ajoneuvo se... No, No, mulla on 1 piste, jee. Mäkin sain 1 piste. Joo. tästä. No. Miinuspisteitä ei ole. Koska mun mielestä se olisi ihan sika epäreilua. Se lämmittää. Sun pitäisi Viiviltä kysyä. Se lämmittää. Aa. Mitä se
Mitä muuta se tekee kuin lämmittää? En mä kauheasti muuta voi sanoa. Ei oo. Ei sauna. Ei. Se oli sauna. Mm. Mulle tuli mieleen. 6 pistettä. Niin. Kivi on 6 pistettä, mulla on 1. Kairola on 6. Sitä voi tehdä kattilassa. Puuroa. Joo, mutta mikä puuro? Riisipuuro. Ei, Kaurapuuro. ei, Manapuuro. kyllä. Hyvä. Sieltä tuli 7 pistettä. Sitten vielä 1, niin vaihdellaan. Se on peli. Minecrafti. Ei oo koneelle. Onko se lautapeli? Ei. Pelataanko sitä koneella vai pelataanko sitä käsillä vai Onko- Käsillä. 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 jääkiekko? Joo, mutta mikä jääkiekko? Onko se ringetti? Ei. Mikä jääkiekko? SM-liiga. Joo. Mulla oli vaan SM-liiga ja se meni oikein. Mulla on, eikö mulla ollut 7 pistettä? Joo. Joo. Tänne jäi jäljelle. Oho, baby. 5 korttia jäljellä. Eli sä tiesit tosi hyvin tai sitten Kairo ei osannut selostaa. Sä tiesit. Siitä. Ala selostaa mulle. Mä oon valmis. Porokin lähtee täältä maailmaa. Mitä vitsiä näin? Tää on Helsingissä. Kamppi. Ei, huvipuisto. Rynnänmäki. Joo. Tää voi olla saunatuoksu. Metsä. Ei. Terva. Ää, Eikö siinä ole mitään muita, mitä sä osaat selostaa? Niitä voi selostaa samasta kortista. Monta. se on... Taavella sitä lasketaan. Pulkka. Kumpi sanoo ensin? Kairo ensin. 8 pistettä. Ää, se on syötävää. Onko se makeeta vai suolasta? Suolasta. Sipsi. Ei. Voileipä. Ei. Mä vedin sitä tänä aamulla. Juusto. Ei. Pannukakku. Melkein sama kuin näkkilipä, mutta sillä on eri nimi. Hapankorppu. Joo. Mitä? No se voi heittää... Mä tykkään siitä. Coca-Cola. Ei. Pepsi. Suklaa. Ei. Jäätelö. Niitä myydään kaupoissa purkeissa. Onko se syötävää? Oh. Jogurtti. Ei. Suklaavanukas. Se on vihannes. Tomaatti. Ei. Korkko. Paprika. Joo, mikä kurkku? Suolakorkko. No. 9. Mulla on Sitten- 4 ja sulla on 9. Tuolla on 7. Lisää. No, voi rakentaa erilaisia mökkejä. Puu. Ei. Tiili. Lauta. Ei. Tiili. Ei. On se niinku rakennustarvike vai rakennusmateriaali? Se on rakennusmateriaalia. Oh my god. Kivi. Ei. Metal. Laasti. Ei. Ei. Betoni. Ei. Lankku. Ei. Naula. Ei. Ruuvi. Ei. Anna jotain lisää.
Erilaisia mökkejä on, tiilimökkejä ja... Puu, Ei. kivi, Ei. betoni, Ei. Se on oikein kauniita. Just se hirsi. Paha. Sitten... Se on... Jääkiekko joukkue. pelitot, Ei. pelikans, Ei. jokerit, Ei. Tappara. HPK, Ei. Ilves, Jypi. Ei. Kiekko Espoo. Se on... Turusta. Tappara, Ei. Tappara, Tampere. Ilves. Mikä hitto on Turusta? Peps. Turun Palloseura. Joo. Peps. A. Se on niin kuin... Mitä nyt selittää sitä? Niin kuin... Ota joku minkä osaat, jos et saa sitä. Niin kuin... Iskän... Siskon lapset on niin kuin mulle. Lapsella, tai siis kummilla, joskus ne on kummilapsia, Ei. tai pikkuserkkuja. Ei. Pikkisisko. Ei. Pikkuserkkuja. Pikku Ei. Pikkuserkkuja. Ei. Serkun lapsi. Ei. Esimerkiksi iskällä on niitä varmaan 4 vai 5 kappaletta. Eno, Mm-mm. setä, Ei. täti. Ei. Mikä sitten? Sanonut. Sano, kun ei tosi. Serkku. No, iskän siskon. No kun siis Iskän iskän siskon. siskon lapset on mulle serkku. Niin mä sain pikkuserkku. No ei ne ole pikkusiskot. Heitä mä vielä. Sellaista niin paljon kuin lähtee. Tää on pullaa. Mitä? Tää on pullaa. Korvapuusti. Ei. Tätä voi tehdä nuotiolla. Nuotiopulla. Ei. Tikkupulla. Se on se pikkupulla. Ei. Tikkupulla. Tikku. Kuuntele. Lähteekö vielä vai haluatko sä jo vaihtaa selastuspuolella? Tämä on viimeinen. Lapissa on sellaisia. Poro. Ei. Tunturi. Ei. Mitä voi nähdä taivaalla Lapissa? Revontulet. Eli saaks mä 10? Kaiketi 10 pistettä. Sitten täällä on vielä näitä monia kaira. No niin, koitetaan saada lisää. Huomenna on se päivä. Tänään on lauantai, mikä on huomenna? Sunnuntai. Noniin. Tää on huvipuisto, mikä on Tampereella. Särken nimi. Joo. Tätä voi tehdä tosta lumesta. Lumiukko. No! Älä nyt niin sellaista loppuu. Tätä luetaan koulussa. Kirja. Joo, se on eräänlainen kirja, missä on A, B, C, D. Aapinen. No just se! Tää on paikka, minne mennään, kun sattuu tosi paljon. Sairaala. Kyllä. Mitähän? No tää on eräänlainen ruoka, mitä syödään myös jouluna, mutta siihen eteen lisätään jotain. Mitä sä syöt jouluna, mikä on pitkäkypsy uunissa? Ja Kinkku. Joo, mutta kun tätä vähän laittaa kaasulla semmoista makua. Ässällä alkava makua laitetaan kaasulla. Tai laitetaan semmoisen, mikä käy puulla, mistä tulee hyvä tuoksu. Se on tietenkin, mutta mä en tiedä muista nimeä aina.
Suolaa. Ei, kun laitetaan sellaiseen puujuttuun. Tätä on esimerkiksi kalaakin. On savukalaa, niin mikä? Sanonko? Savukinkku. Niin, savukinkku. Savustettu. Savukinkku, sä sanoit itsessäni. Joo. Tän koulussa on se henkilö, kuka sanoo sulle, mitä sä teet. Opettaja. No just näin. Montahan sieltä tuli, en muista. Niin, täällä on vielä Hän ei tiedä, että 5. Karo saa yrittää kerätä teille. Se on 5 Karolla selostamatta. Okei. No niin. Sen kuumaa. kuumaa. Häh? Joo. Kahvi. Tiedä sä näit ne. En nähnyt. Taikka vaikka näinkin, niin en mä ois voinut tietää, että kahvi heti. Tuli vaan mieleen. Se liittyy kahviin. Kahvinkeitin. Ei. Onko se se, mitä laitetaan? Sinne, että se kahvi kiehuu. Ei. Puru. Ei. Kahvipaketti. Ei. Mm. Sitä voi kaataa. Aa! Se on se... Tuleeko se Aa. lehmästä? Ei. Ei tule Toi... lehmästä. Ei. Kahvimaito. Ei. Siis toi... Kerma. Ei, kun siis toi... Kahvikerma. Ei. Kahvipannu. Ei. Sano se sana. Kahvikuppi. Liittyy kahviin. Kahvikuppi. Nyt oli selostajalla vähän. Niin. Tiedä. Se on kaupunki. Helsinki. Ei. Tampere. Ei. Turku. Ei. Pori. Ei. Lahti. Ei. Heinola. Ei. Vierumäki. Ei. Ei Vierumäki ole kaupunki. Kaupungin osa. Millä kirjaimella se alkaa? Ko. Kouvola. Ei. Kokkola. Ei. Kotka. Nyt näyttää silleen, että Kairo ei osaa. Niin. Se on... No. Se on mopo, mutta mitä siihen tarvitaan ensin? Mopo. Joo. Mitä siihen tarvitaan? Ajokortti. Mopokortti. Niin, mopokortti. Niin. 10, varmaan 8 ja varmaan 1 000 000. En pysynyt laskussa muuta kuin sen verran, että mulla pitäisi olla kaikista eniten, koska Viivisa osti mulle oman koko korttipakan. Niin. Minä voitin. Hei hei. Kairo tarkistaa editoinnissa. Joo. Jos meni väärin, niin Kairo huutaa teille siellä, että... No, kai se sanoo. Ei sammunut. Näkyy punainen valo. Vieläkin.